niminen jenkkiori 094 aikainen. Emän nimi on Owl Lucy, se on jenkkitamma, ja emän isä on Lindy Lane, jenkkiori 10-1 aikainen. Ja emän nimi on OGG, ja tämäkin on jenkkitamma 13-1 aikainen. Tosiaan isä Kadabra, emän isä Lindy Lane sukua tällä Vanilla Sharkilla löytyy. Vanilla Sharkin mitat, se on säältä 153, lautaselta 150. Tyypistä sanotaan, se on hyvä tyyppinen, ihan näppäränäköinen tuosta sivusta vain katsoa, tyypistä hyvä 8. Rungosta sillä on lihaksikas runko, kaareva kaula, korkea säkä, laskeva lautanen, saa kuitenkin rungosta erittäin hyvät 9 pistettä. Jaloista molemmissa etujalassa taittuneet varvasakselit, suppuun pyrkivät. Etujalat, takajalat ovat hyväasentoiset ja hyvät sääret. Hyvät on sääret, juu. Saa jaloista 8 pistettä. Kavioissa etujalassa pitkät kaviot, jossa vetäytyneet kannat. Takajalossa hyvät kaviot, saa kaviosta 7 pistettä. Käynnistä sanotaan, että käynti on suora, etujalka melko väliä. Käyntipisteitä lämminveriversiolla ei anneta. Ravista etujalan liike väliä, oikea etujalka hieman melo, takajalan liike ravissa suora, saa ravista hyvät 8 pistettä. Tämä huippusukunen lämminveri tammavarsa palkitaan hyvällä toisella palkinnolla. Omistaja on Laila Staple Limingasta.